Terve! Ja heipä hei, se on Sakkepelistä taas. Tervetuloa tänne Five Nights at Freddy's Security Breachin pariin. Tosiaan viime kerralla me oltiin siellä maan alla ja kohdattiin paljon endoskeletonita sun muita. Ja tosiaan ne oli tosiaan pelottavia ja sitten me... Moi Freddy, hei! Miksi se vilkuttaa mulle tollain? Aa, niin sä haluat, että mä huomioon senkin. Me myös vapautettiin Freddy sieltä. Tai siis me korjattiin Freddy käytännössä viime kerralla. Ja vapautettiin Freddy sieltä maan alta pois. Tosiaan nyt meidän missionina on viime kerralla, kun me saatiin partipässi. Ja se joku lippu täältä. Find out how to decommission mont... Siis pitääks mun tuhota Montgomery Gator Taitsika? Koska tää on vapaaehtoinen kai. Okei, okay, use party pass to find fast camera in Montgolf. Montgolf. Use party pass to access phaser pass. Mä voin mennä joko golfaamaan, tai mä voin mennä siihen laasille sata juttua. Sillä mun partipässillä, minkä mä sain. Okei, mä varmaan menen mieluummin siihen lasersotaan, koska mun mielestä kostaa paljon kivemmalta tai siistimmältä. Freddy, tuuks sä tänne? Juokse Freddy! Mä voisin hyödyntää Freddyä sen verran, että mä menen sen sisälle nyt. Apua, älä kävele mua päin. Näin. Eli meidän pitää mennä sinne lasersotaan huoneen eteen, jos me halutaan mennä pelaamaan lasersotaan. Eli mennäänpä sinne nyt. Eli tosiaan nyt me ollaan katsojat täällä. Tuli tommonen joku käytävä tai tommonen ovipaikka, mistä mä pääsin takaisin tänne keskustaan, sieltä juhlahuoneesta, missä mä olin äsken. Ja tosiaan tossa on toi Fast Blaster paikka, tai tää Phaser Blast paikka, se oli sen niminen. Ja tuo on toi Montin Golfi paikka, ja tää on varmaan vapaaehtoinen reitti. Mä mieluummin menen tänne laasersota paikkaan, sen apua. Mä toivon, että näin nää mua robotit. Mä mieluummin tänne laasersota paikkaan, koska se kuulostaa paljon kivemmältä kuin joku minigolfaus. Ja sehän sanoi mulle viime videossa, että mä saan jonkun fast camille, jos tunnaa vaan kameraan, tai mä saan jonkun laserpyssyn, niin mä mieluummin haluaisin laserpyssyn kuin jonkun kameran. Se on vapaaehtoinen reitti. Mä tiedän, että se kamera stunnaa, koska se näkyy siinä trailerissa, tämän pelin trailerissa. Kun se stunnaa sen Roxin sillä kameralla. Eli, mitäs mä pääsen tonne Phaser Blastiin? Se on hyvä kysymys. Mä en varmaan alakautta täältä sitten. Apua, älä nää mua vartija. Eli mä meinen varmaan täältä sinne, joo, apua. Mä otetaan kukaan animatorit enää mua. Laitan vähän itselleen peliään jää kovemmalle. Hetkinen, mistä mä niinku pääsen? Mikä? Salad sides pasta. Tää on niinku ruokapaikkoja täällä. Okei. Okay. Eli tänne. Phaser Blastiin. Oi oi, katsokaa kuinka hieno paikka tää on. Snack space. Eli mehän mun missionihan nyt on, mä vielä varmistan mikä se oli. Eli mun missioni on tuhota joko Chica tai Monty. Tai decommission. Eikö se tarkoita tuhoamista? Kyllähän mä näkin tässä pelissä jossain kohtaa tuhotaan Chica, kun se näkyy siinä trailerissa. Just party pastus, joo. Joko mä etin fast kameran Montgomery Gatorin golfauspaikasta, tai mä etin fast niinku sen pyssyn tätä Phaser Blastista. Eli mennään laserisotaan. Täällä on pelottavia ääniä. Eli täälläkö mun tää mun lippu? Se hurras ja tanssii. Mä annan se mun lippu. Jaa. Sit se vaan katos. Noni. Sinne meni se mun ihmeen lottolippu, vai mikä se oli? Se partitiket, minkä mä sain viime videon lopussa. Eli me mennään lasersotaan. Tää näyttää ihan sikasiistiltä. Mä hypeet aika paljon. Täällä on tää sama biisi. Tää on hyvä biisi. Hyvä hissimusiikki. Phaser Blast. Tää on toi avaruuslasersotaa. Vähän siistiä. Tää näkyy siellä trailerissa, tai niissä tämän pelin trailerissa aika useastikin. Tää lasersotapaikka. Joten odotan innolla tätä lasersota-juttua. Minkälainen tää on? Tässä on kaksi ovea, okei. Okay. Wow, katso! Vitsi, tää on muuten siisti. Nyt on muuten oikeasti hienon näköinen. Tuo on telkkari, Roxy ja Chica. Täällä on paljon pokaaleja. Tää on muuten ihan sikahienon näköinen paikka. Näin, onko täällä tallennusta jossain? Mä haluaisin tallentaa tätä peliä. Mun tallennus on aika... Eikö tässä? Tässä on tallennuspiste. Tallenna peli. Valitse peli. Mä valitsin pelin. Mä menen laserisotaan. Hetkinen, hei. Toi on FNAF 1 ovien ääni, eikö muuten ookki? Toi ei avaudu. Joo, FNAF... Siis FNAF 1 toimiston ääni on tää ovi. Tää on muuten aika siisti. Tuollainen pieni easterkin. Täällä on vessa. Hei, lahjapaketti. Haluan nähdä jotain. Tai saada jotain. Mie? Space Roxy kiitseen. Okei. Okei, eli missä se on? Freddy, auttais, jos sä kertoisit, missä se on tossa. Mä haluun avata tän lahjapaketin eka. Mun tarvii saattaa...
Bowling ticket. Ui juu, mä pääsen keilaamaan, jos mä haluan. Vuoden ilmainen keilaus, kyllä. Mä sain vuoden ilmaisen keilauksen. Nice. Saanko mä tän auki? Näin, mähän tarvitaan tää uuden kortti. Kiitos, niin mulla on level 5 kortti, eikö ookki? Näin. Joo, mulla on level 5 tää kortti. Sitä vataan tää. Avaaks sitä? Tää on vähän buginen peli, mutta ei se mua niin paljon haittaa. Vähän ärsyttävä. Eli mä menen varmaan tallentaa tässä. Hui hittu, mä säikähdin. Täällä ei äsken ollut tämmöstä, noni. Sinne tallentaa. Tallen äkkiä. Mulla mä sain sen uuden kortin ja sitten paljon kaikkea roskaa. Sitten otetaan tää vielä. Ladataan meidän taskulamppu täyteen. Noni. Näni. Noni. Huu, kattokaa, mä oon niinku avaruudessa. Mä tää on siisti. You must be the new recruits, and from the looks of you, the orange slash blue team hasn't got a chance. Soon you will be fighting for your lives on a hostile alien planet. But first, okay. I am here to tell you how to play Freezer Blast. There are two rules you must follow at all times. Rule number one, no running, no climbing, no jumping, no shooting, no shooting fuzz blasters in, near or close to other players' eyes. Being flashed in the eyes may induce seizures. Okay, silmin ei saa ampua laserilla. Okay. If you are flashed in the eyes, immediately flush your eyes with soap and water. Aika paljon sääntöjä täällä, mutta ihan turvallisuussääntöjä. Rule number two, have fun. Do you want to hear the rules again? Ei, en mä halua kuulla. Toinen sääntö oli se, että mun pitää pitää hauskaa täällä. Ui jumma! Me päästään laserisotaan katsoa. Vittu, tää on siistiä. Ja tää on ihan hienon näköinen. Mä olen kuin avaruudessa vielä tässä. Sitä on kovaa milloin mä en kuule yhtään mitään. Tässä on kaksi tiimiä. Punainen tai vihreä. Okei. Okay. Voinko mä jotenkin valita sen tiimi? Blaster Return. Eikö se Feri sanonut, että sit jos mä voitan tässä, niin mä saan itselleni niinku omaks sen laserpyssy. Eli mun pitää varmaan voittaa tää sitten. En mä tiedä, onks tää niinku, Request Space Blaster, okei. Okay. Pääsis mä niinku tän? Minä mun pitäis niinku mennä tässä? En ymmärrä. Ah, tästä. Phaser Blaster. Häh? Mulla on HP-score näköjään, okei. Okay. Press R2 to zap bots in the eyes and stun them. Eli mun pitää ampua laserilla silmiin näitä. Okei, okay, se mun pitää vaihtaa tollain itemiä. Okei. Okay. Kattokaa, mulla on laserpyssy. Ui jumaa. Ui jumaa. Kattokaa. Pitää heittää, oh, tässä on niinku rajalliset panokset näköjään. Okei. Okay. Eli mulla on 3 score ja mulla on HP näköjään. Miten se pitäisi niinku osua tällä sitten? Ja okei, tolla mä vaihan taskulampun ja tän pyssyn välillä. Okei. You're on the orange team, soldier. Report to the orange hallway. Joo, okei, okay, mä oon oranssi tiimi, eli mun pitää ampua noita vihreitä. Toi mun Phaser Blasterin yksi panos tuli takaisin, eli tää näköjään lataa itteensä tää pyssy tietyn ajan kuluessa. Oi vitsi, mä oon haipeissa. Hissi vielä tähän loppujen lopuksi. Näin. Kattokaa, tää on ihan sikasiistiä. Mulla on laserpyssykää oikeesti niinku. Oi ihan hetkinen, toi mun taskulampu menee ton mun laserpyssyn läpi, se taitaa olla kun buki. Huomasin vasta nyt. Oi joo, eli mun pitää ampua robotteja. Vitsi, tää on muuten... Nyt on siistin näköistä. Tossa. Miten mä pitäis osua tuon silmään tällä? Tää! Mun loppuu jo ammut, niin ammokset on nytte. Mun pitäis ampua näyttää silmiin kuulemma. Okei, okay. Mites mun pitäis osua näitä silmiin? Mulla ei enää panoksiakaan jäljellä. Eiks täällä olekaan semmosia pahoja animatrekkejä? Koska mä luulen, että täällä tulisi olemaan. Ja mä luulen, että tässä laserpyssillä pystyy saamaan kuitenkin helpomminkin näitä vihollisia. Oh, chika! Okei, mä stunnasin sen näköjään, jos mä ammun. Eikö se stunnantunut? Joo, mä stunnasin chika. Opa, mutta se tuli aika nopeeta näköjään henkiin takaisin, tai tollain. Eli meillä on aikaa juosta pois. Where are you? En mä sulle kerro sitä, chika. Minä mun pitäis niinku ite mennä. No score, mutta mä en sano aika score sitä, että mä moin sikaa tällä laserpyssyllä. Okei. Minne mun pitäis mennä? Missä niitä robotteja, mitä mun piti ampua täällä? Ehkä mä saan niistä scorea. Staff only. Mä en puhu susta, chika. Mä puhun semmosista niinku... vähän ystävällisistä roboteista.
Mitä toi sanoi just äsken? What? Missä mä oon? Intruder alert. Onks täällä joku robotti? Paina nappia. Capture the flag. Okei, okay, tää on okei, okay, mun pitää siis kerätä flaggeja tai tämmösiä. Nice shot. Okei, okay, sitä ei tuu skoreille. Mun pitää saada skoree nappaamalla tää tolppa. 17 sekuntia, okei, okay, pari sekuntia vielä pitää. Nice shot. Kyllä, kiitos. Ja 10 sekuntia. Nice shot. Mä oon ihan seinän läpi sitä. Siitä, nice shot. 3 sekuntia vielä. Tää on mun flagi. Ja 1 piste, noni. Okei, mun pitää löytää toinen valotut. Okei, mun pitää valottaa 3 tämmöstä niinku lippua. Okei. Chika, missä sä oot? Chika, mä kuulin sun... Apua. Älä ammu mua. Nice shot. Täällä on lippu. Mä luulen, että Chika oli jossain täällä alhaalla, kun se näki mutta jotain. Noni. Loppu panokset. Mä tarvin lisää panoksia. Tää peli vähän lakaa täällä, mutta no. 20 sekuntia pitäis pysyä hengissä. Mä tarvin lisää ammoksia. Mulla ei enää ammoa tässä. Älä osu. Apua, mä loppuu HP. Mä voin ampua täällä, koska... Noni. Apua, tää lakaa tää peli. Mä en tiedä. Game over. Mä tässä kuolla. Okei, okay, täällä on... Okei. Okay. Missä mä nyt oon? Hit the reset button in the entry airlock room and don't forget to buy some Fazer Fizz on the way out. Okei, mun pitää painaa reset-nappia, jos mä haluan pelata uudestaan. Takasin niitä hallatuu. Mä toivon, että ei. Ja täällä on kai Chika pelkästään yhtä animatrekkinä, joka yrittää tappaa mua. Muut ne yrittää vaan ampua mua laserpyssyllä ja tappaa mua sillä tavalla. Okei, täällä oli se yksi capture. Tästä. Mä en halua nähdä sua, Chika. Boom! Ahaa, otiks mä osuma? Mun pitää olla varovainen näkö sitten. 80 sekuntia. Siitä. Ne räjähtää oikeestaan. Tää on aika tosi siistiä. Miten mä otan damagea näiltä? Mä en sais osua. Mä sais antaa ne teosua minua. 4 sekuntia. Apu, mulla loppuu ammo. Saaks mä tätä? Jes, se on mun. Mä toivon, että ne voi olla tuolta kasista. Sitten yksi oli siellä alhaalla. Apua, mulla on HP vähissä. Mulla ei oo ammoa, mä voin ampua sua. Ai, mä oon ihan lovi. No nyt mulla on panoksia taas. Oi, osuin tuota kaukaa. Mulla on 4 ammoista, täällä on se yksi valotuspiste, mikä pitää vallottaa. Tossa, hyvä. Missä se on täällä? Täällä pitäis olla semmonen lippu, tossa. Tää ei oo kyllä se sama. Eiku on, en mä oon varma. Mulla on 2 panosta enää. Okei. Okay. Tää ei oo muuten se sama, mikä mä äsken etin. Se oli kai jollain sinisellä värillä se toinen. Siitä ja siitä. Kato! Vitsi, mä oon hyvä. Mulla ei enää panoksia, et en mä tiedä, onks mä niin hyvä tässä. Ehkä mä menen kyykkyyn tuon, mä teen jutun taakse, et ne ei saa vallatettua. Koska tänne on vaan yksi sisään käyttää huoneeseen. Älä. Tee mulle mitä. 3, 2, 1. Se on mu. Yes, vielä yksi tämmönen pitäis vallottaa. Hyvä. Mulla on HP:tä jonkin verran. This area is off limits. Eihän oo. Älä puhu sontaa, Chika. En tykkää sitä, kun mulle puhutaan sontaa. Tää on kyllä ihan pikkusen siistiä pelata tämmöstä laarisotaa täällä. Onks täällä vielä jossain semmonen valotuspiste? Ei saakin, mä sain game over. Mä en löytänyt sitä viimeistä valotuspaikkaa. Siis tää on ihan pereseistä. Siis tää on kivaa tää laarisota. Mutta kun mä en löydä sitä viimeistä valotuspistettä mistään. Mihin mä kuolin? Ei hitto, mä ammuin ohitteen. Noniin, mä kusin tää yhden tilanteen. Tää karkuis, mä nyt kuolemaan ketuttaa. Ei, ei! Perki! Noni katso, nyt tää menee läpi. Nyt tää menee läpi, siana. Hyvä. Hyvä. Mulla on vielä yksi ammus. Tää on viimeinen capture nytte. Ah, tää on varmaan mun 6. yritys tätä laserjuttua, noni. Ah, mulla loppu ammukset, noni. Kerkee. Yes! Viimein, you win!
Tää oli ihan persistä, katsojat. Jees, mä saan tän laserpyssyn nyt itselleni. Tällä ampuminen on vaan niin ärsyttävää. Siis tässä on ihan surkea tähtäin. Blaster return. Tännekö mun miten mennä? Noni! Viimein! Jees, mä sain Faster Blasterin voitin. Okei, eli Superstar Longesta mä saan tän omaks tän ihmeen laserpyssyn. Mä saan ikiomaan selatteen. Tuolla ampuminen on niin tuskallista, kun siinä ei ollenkaan mitään tähtäintä. Onneksi siinä on jonkin sortin aimbotti siinä jutussa. Mä oon tällä hetkellä kuvannut 35 minuuttia tätä videota. Kontentti on niinku semmoista, missä mä puhun, on ehkä ollut vartti maksimissa, että... Toi laser ei ollut yhtään kivaa kyllä mun mielestä. Tai siis, hyvä idea, mutta en tykännyt, koska se oli perseestä, kun mä rakitin siinä, kun... Epäreilua, sanotaan sillä lailla. Mikä paikka tää? What? Saanko mä täältä sen? Eiku tosta se sanoo? Noniin! Mä sain kuulata sen fääsen. Kattokaa, mulla on kultainen laserpyssy nyt. Aika siistiä. Mä voin mennä pois täältä. Ja mä voin myös varmaan tallentaa, koska jos tää nyt tallentaa tätä systeemiä, kun mä pelasin tätä. Hetken, mä pääsen pois täältä. Missä mä pääsen pois täältä? No entry, exit. Exit mihin? Tässä exit. Ei tässä ole mitään exittiä. Täällä, no niin. Ehkä mä pääsen viime tallentamaan pieni. Jos tää ei tallenta tätä juttua, niin mä pannan tämän videon ohitte siinä kohtaa. Mä haluan vaan tallentaa. Onkohan se seuraava paikka, minne meidän pitää mennä, niin golfpaikka. Tallenna tää peli, tallenna. Missä tallennus tuo? En mä edes osu noihin tyyppeihin. Tuolla. Tallenna tää peli. Tallenna äkkiä, noni. Hyvä. Vielä vähän. Yes. Kyllä, kiitos. Miten mä lähden tältä paikasta pois? En mä osu suu. Noni. En mä osu telasella mihinkään. Aha, mä varmaan kuole. Tätä kun animatronikki jossain, missä? Sikavetti leuputtaa se tohon, koska peli on rikki. Sammuta se ovi! Moi, sika, sun nokka tulee tosta läpi. Totes se ei haittaa sua. Toi on tyhmä, kun animatronik näkee sut, on tommonen robottivartija. Niin se teleporttaa se animatronik sun viereen. Se on ihan tyhmä systeemi mun mielestä. Mutta mä veikkaan, että se on muutenkin rikki, kun tää peli on aika buginen, niin ollut nyt. Ekoina päivinä. Ei enää ikinä tuolla asiassa taas, ei ollu yhtään kivaa. Tai siinä se olisi voinut olla kiva, jos mä olisin sitä vähän parempi. Mutta tässä asiassa ei oo mitään tähtäintä tai mitään. Ei tässä oo mitään juttua, millä voi niinku osua, kun mä ammun tällä. Pitääköhän mä mennä sinne sinne keilauspaikkaan nyt seuraavana. Voipi olla, että juu, ja voipi olla, että ei juuri ollenkaan. Onkohan mulla jotain option, että saan niinku inventory. Saanko mä tähän jotenkin parempaa tähteitä? Pakko tässä olla parempi tähtäjä, vai onko se vaan mun aimi? Controls. Ei, mä haluun pois täältä. Noni, mun pitää mennä sinne keilauspaikkaan luultavasti seuraavana. En mä tiedä, kun ei mulla voinut kertoa kukaan mitään. Mission. Niin. Mä sain sen vuoden keilauskortin. Et ehkä mä menen keilaamaan. Missä se keilauspaikka oli? Se oli se Bonnie Bowl paikka. Eli se olisi täällä yläkerrassa varmaan sitten. Mennään Bonin keilauspaikkaan. Hyvä, nyt ei puhe sulle. Siis miten täällä pitäisi osua? Katso, näettekö? Miten täällä laserpistolla pitäisi osua, että saisi tähtäintä? Kai me pitää mennä vaan tarpeeksi lähelle niitä animatronikkeja sitten. Onks täällä jossain? Eiks täällä ollu Bonnie Bowl niminen paikka? Aha. Okei, moi. Onks mun takana joku? Onks mun takana joku nyt? Pilotetaanpa tänne. Moi Roksi, mä näen sut tosta. Ties et nää mua. Noni, katsotaan nyt karttaa vähän. Missä täällä on Bonnie Bowl? Ois nyt vähän kiva nähdä se jossain. Mut mä en näe sitä missään. Se pointti on tässä tällä hetkellä. Missä täällä on Bonnie Bowl paikka? Täällä hetkinen. Eli se on kolmas kerros. Eli mun pitää päästä kolmanteen kerroksen tuolta. Okei, mä menen keskustaan. Sit sieltä mä menen tänne Bonnie Bowl paikkaan. Oi saatana, mä sain käden. Mä olen sulla tallennuspisteessä, että... Mä sain sen vuoden ilmaisen keilauskortin.
Miten täällä ei osu mihinkään? Se taas on ihan, tää on ihan hirveetä pyssy. Mä ammuin taas lippaali se huuti, no. Mä tees päästä tähän. Noni, hyvä. Mä juttelin tän kanssa. Tanssi vaan. Älkää nähkä mua vartijat. Hyvä, siis mä pääsin tänne. Näin. Ei ollut yhtään auto keskustelua ton robotin kanssa. Mä annoin sille sen vuoden ilmaisen keilauskortin, minkä mä saan sieltä laaseripaikasta. Frille mulle vaan sellaan, jee, hyvä. Taas tää sama hissimusiikki. Tää on hyvä hissimusiikki. Jaa. Yeah. Sinä on Freddy Rock. Tuli tän peli ensimmäisiä teasereita, mitä tuli, kun tää peli kerrottiin, että on tulossa. Tai tämmönen on olemassa edes. Keilaus. Ui juu, mä päästän keilaamaan. Mun pitää päättää tän video ihan kohta, mutta no ehkä mä päästän hetki keilaamaan mä täällä. Mä tiedän, että tässä videossa ei paljon niinku... Tää ei oo kohden pitkä video varmaan, kun mä editoin tästä kaiken tän turhan. Ja rakeemisen tosta laaserisodassa. Ja. Mutta miksi tää on arcade-huone? Mä muuten päästä saakeli... Okei, mä haluan, että ne vartijat näkee mua. Siis ei täällä voi osua mihinkään. Tää on ihan turha tää laserpyssy. Siis oikeesti, ei herran jumala. Ei täällä osu mihinkään. Onko täällä ketään animatronikkia ollenkaan? Mä en ainakaan kuule kenenkään puhuva. Ui juma, keilausta katsojat. Ui. Voinko mä keilata jotenkin? Mä haluan keilata. Mä menen itse sinne. Ja strike! Kadetaan noin. Okei, miksi mun piti tulla tänne? Tai eihän mun olisi pakko tulla tänne keilauspaikkaan. Mun piti niinku keksiä tapa, millä tuhotat sika. Tai miten tuhotat sika tai Montgomery Gator. Ja. Mä sain tän laserpyssyn. Ehkä täällä on jotain tekemistä sen kanssa. En tiiä. Ehkä mä menen tänne. Wow, kattokaa, tää on meidän niinku harmaapunainen keittiö. What? Toi on baby. Ei tää edes tee mitään tällä laserpyssyn, jos mä ammun. Miksi sä oon pukeutunut, kuten baby on pukeutunut? Tai toi näyttää niinku babyltä. Toi on suljettu. Mitäs täällä sitten on? Okei, mä lopetan toi äänen tekemisen varmaan käydystä. Mä kuulostan. Hide. Tei täällä edes animatronikkia. Onks täällä jotain, mitä mun pitää etsiä? Tässä on ainakin laukku. Ehkä mä etin täältä paikasta näitä kaikkia laukkuja. Sun muita täältä nyt. Tossa on lahjapaketti. Kyllä, kiitos. Jotain hyvää varmaan. Mitä? Use Monty Mystery Vix with the Kitchen Compactor. Me tarvittiin toi äskenä. Okei, mä löysin ihan vahingossa to. Eli meidän pitää käyttää toi Monty Mixi. Se oli kuulemma joku ruokasekoitus. Ja meidän pitää vielä se... Ruoka. Keittiöhuoneen tohon murskaimeen. Ja sitten sika menee syömään sitä ruokaa, se me murskataan se siinä laitteella. Okei. Okay. Ehkä mä pystyn pelaamaan vielä hetken. Tai no, en mä tiedä, missä se keittiö on ees. Mä osuin! Aika ihmeellistä. Se tunnantui hetkeks. Se on tyhmää. Staff only. Okei, niin mä oon tuo punaisessa kaapissa. Sika on tossa ja Roksi on tossa. Mun pitäis päästä tallentamaan tohon, mikä tossa. Okei. Ei vaikuta hyvältä. Ehkä mä vaan kuolen. Mitäs mä kuolen? Moi! Stunnaudu! Apua, toi saa mut kiinni! Pa! Stunnaudu! Me tallentaa! Tallenna äkkiä, lopeta! Jes, mä kerkäsin! Ahaa, GG, mä kuolin. Hyvin meni. Tosiaan, tästä saattaa tulla vähän lyhyempi Fnassikuriti Brits-video. Mä en vielä tiedä, mutta mä tuun leikkaan tosi paljon tosta fightista, kun mä olin tuon laaseisodassa, koska mä kuulin varmaan 8 kertaa sen game overin siellä. Ja tosiaan, miksi mun tallennus on täällä? Kai mulla on se taskulamppu vielä. Tai se siis se on mulla tää vielä. Ja tosiaan, saatiin tää laserpyssy. Me mietin golfaamaan, ei kyllä golfattu itse siellä, mutta ainakin me saatiin se Montimiksi. Ja ensi kerralla me luultavasti tuhotaan Glamrock Chica. Eli me tuhotaan Chica Animatronic varmaan viime, tai ensi osassa siis. Sanoin viimeisessä, mutta siis ensi osassa varmaan tuhotaan se. Ja tosiaan joo, laittakaa ihmeessä tykkäystä ja tilatkaa tätä kanavaa ja laittakaa kello päälle. No kaikki ilmasta, antaa hyvää onnea kaikkee clickbaitia, mitä tulee täältä sanoa yleensä. Joo, mennään ensi videon parissa ja siihen asti se on LASERSOTA!